Yleensä luulisin, että aika harvalla mahdollisuus. Tämä on varmaan semmoinen, että ehkä molemmat olemme käyttäneet. Wow. En ole varma, en muista. Mutta tämä koko on sitä lopetta. Sovitappas heti. Mitä täällä kuhun pieni, päässä, jos sopivasti? Pieni hattu, mutta suuret kaikki. Se on tyylikäs. Kyllä toi paremmin sopii, kun toi muovinen kuulu. Kyllä. Sitten pidät loppupäivän. Loppupäivän. Mä jätin kävellä sitä tasapainoksi. Kiitoksia, hei, kiitoksia. Sopii ihan hyvin. Sopii. Värit kaikki kato keltaista. Voi kuvitella, että minkä näköinen oot ollut silloin. Joo, no, mä katson loppupäivän peilistä itseäni ja muistelin lapsuutta. Vähän pinneillä laittaa kiinni, niin voi mennä yleisille paikoille. Kyllä, kuminauhoitusta. Saattaa olla, että molemmat ollaan käytetty. Se voi olla.